Venäjän toinen edustaja Dina Averina. Hän on 17-vuotias, täyttää elokuussa 18 vuotta. Näitä siskoksia on kaksi, kaksoissisarukset Dina ja Arina Averina. Viime viikonloppuna Moskovan GP:ssä he tekivät erittäin hienoja suorituksia. Ja nyt siis Dinalle avautui sen myötä paikka tänne Espoon maailmancuppiin. Ja tietysti siihen vaikuttivat myös se, että Margarita Mamun ja Jana Kudryavtseva ovat sivussa loukkaantumisten takia. Tässä vaikea uudestaan heitto tuolta heitosta, kompautus jalalla hypyssä. Tässä ohjelmassa on paljon teknisesti vaikeita liikkeitä. Ohjelmat on rakennettu myös hyvin sulaviksi ja niin, että liikkeet yhdistyvät nopeasti toisiinsa. Siinä harmittava pieni pudotus. Viimeinen heitto hyvin kiinni siinä aivan loppuvaiheessa. Pieni pudotus, mutta muuten teknisesti vaikea ohjelma. Näin siis Dina Averina ja häntä valmentaa Vera Shatalina, joka muun muassa oli Alina Kabajevan olympiavoittajan valmennustiimissä mukana.